lopettaa tän pelaamisen yhtä nopeasti kuin mikä aloittaakin. Mä katsot, että tässä olisi Kekkonen, mutta ei vaan ollut. This one creepy fucking painting. Jaa, täällä on pitää puhua. Itse asiassa Varni. Vittu, mikä power smash. It's bad. It's bad, it's really bad. Hello, Mr. Kick. Saatana. Narc clips and more locker. Aha. Ei helvetti. Pahoin pidellä. Saatana! Vittu mikä ukko! No hypätäs tuohon noin, eikö se ei oo? You are trapped here forever. Come play with me. Let's play the noisy game. Don't fuck with me. Blocked from the other side. Bad, bad. Aha! No! Arvat se kuoli! Saa sitä sitkästä tekoa. Lipas! Tää ja hajos. Chapter. Uhu. No, yksi on jo veistetty. Tää on paha. Obey! Fuck. Vittu! Älä huohota niin paljon, pitää osua sinne. Mega ihan rip. Eikä yhtään medei. Kai tulee kohta varmaan kolmas, sitten mä oon kuseis. Pitkiri! I feel the power! Vitu on kuollu. Oi vittu! En nauti tästä. Mulla on vähän HP:tä, mutta laitetaan töihin tämmösen kaivoksen. Not good.
Fuck Donner! This wall I wonder. Wonderwall. Mikähän kuolema minua täällä odottaa? This one. Ei helvet, meikä pistettiin niinku kaivostoihin tämmöstä kuntouttavaa työtoimintaa. Voi vittu. Joo, vähän agilityntynkä. Mutta kun mä oon niinku vähän huomata, että äijäkään ei oikein kule kunnolla. No! Let's fuck. Kohta varmaan tuli kuin ällimölli. Se tuntuu mega delais, kun tipuun tuolla. Let's fuck. Where are my narc stuff? Someone is pushing it. Heatenings. Huh. Ei. Ei helvetti. Nää on jumissa nää ovat. Saatana!